tavaraa, että minä melkein uskalla väittää, että kaikki tietää. Ja me ei tarkoita, että kaikki tietää. No kuka? Oletko valmiita? No ollaan oltu jo! No nyt jotenkin tuntuu, että siellä se Korkalovaara, Rantapitikka, Akseli sillä perällä on hiljasta. Ootteko te valmiina? Joo! Hei! Me oon ite täältä, mie tiedän, että te et osaatte olla lujempaa äänissä kuin tämä. No joo! Ootteko te valmiina? Kyllä! Heavy metallin legenda, tuo metallimusiikin airut, No! rakkaat ystävät, Sakari Östermalm! Mulla kävi ihan järjetön näin. Lordi soitti mulle, että tuukko vetään keikalle. Mä sanoin, että totta munassa mä tuun. Mä kysyin Lordilta, että paljonko mun pitää maksaa siitä. Lordi sanoi, että ei tarvitse maksaa mitään, että saa tulla ihan ilmaisiksi. Hei, ottakaas meistä nyt selfie. Ai vittu! Tässä on 2 legendaa. Hetki! Vähän isompi ja vähän pienempi. Hetki! Täällä on hyvä rauhallinen tunnelma. Saisikö tää kohtaa vähän urkumusiikkia? Pidetään snarit kirkonmenot. Kiitetään pimeyden ruhtinasta. Lordin raikkaasta tenoriäänestä. Kiitetään pimeyden ruhtinasta, mustasta valosta ja helvetin pahasta hajusta, mitä hän levittää ympäristöön. Aamen! Aamen! Millainen päivä teillä on huomenna? Krapulainen! Ei ole normipäivä. Krapula! Teillä on huomenna tuomiopäivä. Joo, kyllä. Me vedetään tuomiopäivä täällä, jos kappale alkaa. Galaksit räjähtää jo. Keinoinen laskeutuu rankaisemaan kaikkia. On tullut tuomiopäivä.